Ja sitten on uusintana toi. Tilanne Montoyan ja Nikon välillä, eli... Okei, Montoya kyllä tarpeeksi syvällä tuolla ollut, että... Tässä nähdään Montoyan silmikosta käsin tämä tilanne. Joo, kyllä tuo Montoya oli ehkä vähän turhan takana tuolla, kyllä liian pienen rakoon työnsi vaan tuonne. Eli hieman sinne kolumbialaisen pitkään piikkiin kuitenkin laitetaan tätä episodia. Oli sijoissa.